Moi! Tänään mä kuvaan tän Pettäkin uudestaan meidän toisen koiran kanssa. Hello! Joten aloitetaan. Eka kysymys. Mikä meidän koiran nimi on? Foxy. Istu. Niin sitten. Sitten toka kysymys. Minkä rotuinen Foxy on? Foxy on sekarotuinen heikut saikakin. Ne on molemmat siis löytökoiria. Tänne. Tänne. Ikä. Foxy on 2 vuotta vasta. Se on aikaa vähän nuorempi. Sitten lempinimet. Foxy, mitkä se lempinimet? Foxy ei myöskään mitenkään erityisen paljon, mutta on se jonkun verran. Ja ne on Toto, Pokkipannu, Potsi, Foxy, kaikkea tämmöisiä epämääräisiä. Foxy. Sitten, mikä Foxy lempiherkku on? Sillä ei oo. Se tykkää kaikesta. Se on kaikki ruokainen niin kuin saakki. Sitten se tykkää näistä samasta herkusta, mitä mulla oli viimeksi Saikankin kanssa. Ja sitten jostain, mä en tiedä mikä näin nimetön tuo merkki on. Tai mitään. Sitten, miten mä sain lemmikin Saikan, eiku Foxyn? No, me otettiin Foxy sit kun me haluttiin toinen koira. Kun äiti selaili siis noita sivustoja. Jos otettiin Saika. Ja sitten se löysi sieltä yhden toisen terrieritytön, jonka me oltais ensin haluttu. Äiti soitti siitä sinne, mutta me ei sit saatu sitä, koska 2 terrierityttöä ei kuulemma oikein ollut hyvä yhdistelmä. Ja sitten joku pari viikon päästä meidän äidille tuli sähköposti ilmoitus, että Foxy olisi tullut. Että siellä sivuilla ei edes näkynyt vielä Foxyä. Ja se oli laittanut pari kuvaa Foxysta ja me ihastuttiin kaikki ihan heti Foxyä. Sitten me kuultiin sen tärinä. Foxy oli siis kävellyt maantiellä pitkin ja tänne vieraan auton kyytiin. Niin me haluttiin sitten ottaa se. Se oli kuulemma koiraystävällinen, tuli hyvin ihmisten katon heippoti. Ja niin edespäin. Erikoisluonteen piirteet. Foxy, mitkä sun erikoisluonteen piirteet on? Mitkä? Varmaan ne, että Foxy siis menee ihan sekaisin. Se päästää semmosia outoja ulvahdusääniä ulvana, jos se näkee jonkun oravan tai jotain, se ulvoo silleen oudosti. Ja sitten varmaan, en mä tiedä onko se erikoinen luonteenpiirre, mutta ihan luonteenpiirre ainakin se on, että Foxy voi vaan retuttaa mitä sitä haluaa. Mutta tässä oli nämä kaikki kysymykset. Ja video on nyt lopuillaan, seuratkaa sosiaalisissa medioissa ja tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa niitä haasteita, koska me Kiian kanssa ollaan vähän pulassa niiden haasteiden kanssa, kun meillä ei ole mitään. Ja joo, ne sosiaaliset mediat löytyy just alhaalta. Ei mulla varmaan muuta. Moikka!